Hyvät naiset ja herrat, Ali Jahangiri! Kiitos! Hyvää iltaa kaikille, moi! Ihanaa nähdä, antakaapa itselle kunnan aplodit, meillä on loppumyyty G-Live läpi! Ihanaa! Ja vitsi, te näytätte hyviltä, onneksi olkoon! Ei kun ihan oikeesti, älkää ymmärtäkö väärin, mä oon viime aikoina pääosin esiintynyt muualla, niin on ihan hyvä nähdä hyvännäköisiä ihmisiä täällä. Te ootte panostanut ihan oikein, säkin oot laittanut vähän parempaa päälle, se on hyvä asia, kiitos siitä, mä arvostan sitä. Se on hyvä, nythän meni ihan jumiin. Hän on se, että ei vittu. Se on hyvä, ei kaikki ole ihan hyvin, mahtavaa, että ootte täällä. Mun nimi on siis tosiaan Ali ja tää on Ali-ihmimaas 2.0, koska 1.0, niin te ette tullut sitä kattoo, niin... Me tehtiin nyt tälle 2.0 ja tää on loppuun myyty. Mä jotenkin arvostan tätä. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa ennen kuin mä aloitan, niin muutama perusasia. Jos te suututte jostain, mitä mä sanon täällä, niin älkää please twiitatko siitä heti. Antakaa mulle mahdollisuus. Mun ura ei ole meinaa siinä vaiheessa, että se kestäisi skandaaleja. Tiettikö? Mä en ole siinä vaiheessa. Niin kun, mä en oo. Mulle riittää mitä vaan. Ja sit toinen juttu on se, että olkaa iloisia, että ylipäätään näette mut livenä täällä. Ihan oikeesti. Koska mä sain tänään kuulla, että mä oon viimeisiä niinku rotuani. Mä oon tosissani. Mä oon viimeisiä nelikymppisiä maahanmuuttajataustaisia, jotka osaa puhua vielä suomea. Niin, kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Meitä ei kovin montaa jäljellä. Meitä oli kolme, mut sit Arman Alisat soitti tänään. Se oli siihen, että Ali, meitä on enää kaksi. Sä oot, mitä sä oot tehnyt? Sä oot, mä tapoin Tino Singhin. Mä oon silleen, miksi sä niin tein? Se yritti viedä mun passi ja hammasharja, mä en voi. Piti lähteä kuvaa Arman maailmalla. Mutta olkaa iloisia siitä, että näette mun livenä täällä. Ja mä pahoittelen mun ulkonäköä. Mä ajattelin, että tää olisi ollut ihan hyvä juttu. Mut sit mun poika, joka on 9, se katsoi mua, se olisi, että hyvä isi, hyvä tyyli. Mä sanoin, kiitos. Sitten se sanoi, että sä näytät siltä, että sä oot valmistautunut sotaan. Jos ollaan rehellisiä, niin mä näytän pikemminkin semmoiset kenttätarjoilijat tällä hetkellä. Sitä mirrikaulaseksi mä näytän vähän siitä, että mä tuun sulleksi, että hei, saisiko olla ginantonikia ja vähän sideharsoja? Vintu, mitä paskaa oikeesti. Se oli silleen, että isi, sä oot oikeesti valmistunut, jos sota syttyy, niin sä oot valmis. Mihin? Ainoa sota, mihin mä oon valmis, niin kuin tällä asusteella on siis se, että jos Chalandon varastolla on joku, tiedät se tilanne. Ja mun pitää löytää laatikko, niin ehkä silloin, mutta emme muuten. On kiva olla täällä, mulla on kavereitkin täällä, meillä on vegaani ja Jeesus täällä. Mies, joka keksi Wöneri, missä sä oot, Siva, missä sä oot? Missä sä oot? Nää missä, siellä hän on, anna hänelle kunnon aplodit. Hieno ihminen, eikö se oo? Mä muistan sitä aikaa ennen kuin vegaaneilla oli mitään syötävää, muistatteko sitä? Kun ne söi pelkästään heinää. Mut sitten hän tuli oli sille, että tässä ei ole lihaa. Se näyttää lihalta, se maistuu lihalta, mut se ei ole lihaa. Ja kaikki vegaanit oli se, että ihanaa, tää on hyvää ja vittu. Sitten se meni pörssiin sen firman kanssa. Miettikää vittu. Miettikää oikeesti. Maahanmuuttajataustainen kaveri, jolla on lihafirma, ei anteeksi, vegaanifirma. No ihanaa. Ja sitten meillä on Jukki Hellström. Mä annetaan Jukille kunnon aplodit. Jukki Hellström on täällä. Jee! Yeah! Hän on täällä myös. Naiset kääntyivät kaikki heti ja äijät oli siellä, voi vittu säätänä. Jukki Hellström. Ainoa tyyppi, jonka takia moni maahanmuuttaja taustainen kuvittelee, että ne pystyy ottaa vaatteet pois ilman, että poliisille soitetaan. Hän on ainoa, joka pystyy siihen. Hänkin on päässyt paikalle. Mä rakastan Jukkia. Jukki aina yrittää sanoa mulle, että kuinka rankkaa sillä on ollut. Sitten se on siellä, että Ali, mä oon Hangosta. Mä oon siellä, että get the fuck out of here, man. Oot Hangosta, miten rankkaa sua voi olla Hangos? Mä en ole ikinä kuullut Kasmirin laulavan siitä, että Hakunilaan, Helsinkiä, pät! Kukaan ei ikinä ollut Hakunilaan, se on rankka paikka. Jukki on aina siellä, että Ali, sä tiedät, miltä se tuntuu. Sä oot, kyllä mä tiedän, vittu. Että sä tiedä, Ali, mitä se tuntuu. Mä olin niin eksoottinen ja hyvännäköinen ja lihaksikas. Ja se, shut the fuck up, bitch. Voisit se jättää jotain niin kuin mullekin. Mä olin kalju, läski ja karvanen, bitch. Hakunilas. Sitten Jukki olisi, että Ali, me ollaan kavereita, sun pitää ymmärtää mua. Get the fuck out of here, man. Eli sä et ymmärrä, miten rankkaa on ainoastaan nussi hyvännäköisiä naisia. No voi vittu. Se on ihanaa oikeesti. On kiva olla täällä.
Oikeasti jotenkin hyvä fiilis. Ja mä tiedän niin kuin muutenkin tää tilanne nyt tällä hetkellä on, mikä on. Bensahinta on niin korkea tällä hetkellä, mua vitutti, ei jos ajaa tänne. Tietikö? Mä lähdin Vantaan, että mä lasken, että jos mä tuun tänne, niin se on puolet mun palkasta. Bensa on tällä hetkellä liian kallis. Mä en tiedä, mitä mieltä ootte. Mun mielestä se on vähän liian kallista. Bensa on tällä hetkellä niin kallis, että aina kun mä oon tietenkin tankkaamassa autoa, niin siellä on jotain muita ihmisiä, niin mulla tulee semmoinen fiilis, että ne kattoo mua, ihan kuin mulla pitäisi olla joku serkku, joka myy sitä öljyä niille halvemmalle. Mulla tulee semmoinen olo, miksi te katsotte mua? Silleen, että eikö sulla ole ketään, joka voisi myydä halvemmalla, Ali? Ei! Mun serkku oli tulossa käymään täällä, se tuli itse asiassa, se lähti vähän aikaa sitten, hän oli täällä pari viikkoa ja hän soitti mulle ennen kuin tuli, että Ali, mitä sä haluat, mä tuon sulle. Mä sanoin, että tuo mulle öljyistä. Sä oot, öljyä? Mä sanoin, joo. Sä oot, et sä haluu mitään pistaaseen. Mä sanoin, vittu, onks mä pistaaseella? Mun Mersu ei kulje pistaaseen. No okei, mä tuon Jukille sit, se tykkää niistä. Tää on mielenkiintoista, mä. Bensa on kallistunut, sähköhinta. Jumalauta, sähköhinta. Porukalla on omakotitalo, jos ne lämmittää sitä sähköä. Ne on silleen, että mä joudun nyt valitsemaan, Ali, joko maksa. Tai sitten mä myyn maksani tai mä maksan ton laskun. Muunkin lapset, meillä on omakotitalo. Hakunilassa on ainoa siellä. Se on ainoa. Mä purin kokonaisen kerrostalon, että me saatiin sinne se. Oli pakko ihan oikeesti, ei siellä ollut muuten tontteja. Muunkin lapset oli siellä, että isi, täällä on kylmä. Mä sanoin, tottukaa siihen oikeesti. Tutustukaa Wim Hofiin, hän voi opettaa teitä pärjäämään kylmässä. Mutta tämä on mielenkiintoista aikaa. Meillä tämä vähän se, että mä en niin kuin tiedä, kriisi toisen jälkeen. Mulla on jotenkin, silloin kun korona alkoi, niin mulla oli vähän semmoinen hyvä fiilis, että kun se oli sentään jotain. Oli silleen, että okei, tämä ehkä loppuu jossain vaiheessa. Sitten se oli tämä sota, sä oot sieltä, fuck, mitä mä nyt teen? Ja sitten mulla tuli vielä, niin kuin, älkää nyt ymmärtäkö väärin, mä haluan heti alkuun sanoa semmoisen asian, että mä oon sitä mieltä, että ukrainalaiset pakolaiset, ne on erittäin hyviä ihmisiä, meidän pitää auttaa niitä, mutta kyllä tuli vähän semmoinen fiilis, että mitä vittua? Eikö tullutkin? Onko sulki jotain pakolaistaustaa? Sama, sulla ei ole, mutta samaa mieltä. On. Sä oot pakolainen. Aha, sä oot vähän maahanmuuttaja, anteeksi. Vittu mitä paska, mistä päin? Turkista. Ai sä oot se. Okay. Se on hyvä. Oot sä niinku syntynyt Suomessa vai tulit sä? 4-vuotiaana. 4-vuotiaana, aa ihanaa. Elikkä silleen, ja. No joo, turkki on ihan jees. Mebi oli silleen, että älä sano sille mitään pahaa oikeesti. Se haluaa alueensa takas. Mutta eikö tullut semmoinen fiilis, että kun ukrainalaiset tuli, kaikki oli siellä, tervetuloa. Joo. Eikö ollut? Vittu, mä olin siellä, että mitä vittua? Porukka oli siellä, että ei, Ali, nämä on vähän erilaisia pakolaisia. Siellä, miten ne on erilaisia? Ne on niin kuin silleen, ei niin kuin tälleen, mutta silleen niin kuin joo. What? Mitä toi tarkoittaa edes? Ei kun siis silleen niin kuin Ali, koska Ukraina on niin lähellä. Mä en oo ikinä kuullut kenenkään vaan sanomaan sille, että joo, lähetäks tällä jotain Ukrainaan, se on niin vitun lähellä. Ja nyt mä en halua sanoa, että ukrainalaisia ei pidä auttaa, ei se ole se pointti, mutta se pointtina on se, että sit kun ukrainalaisista tuli, mullakin oli semmosia, paljon semmosia kavereita, jotka oli silleen, että ei vittu, nyt sä tajus, että mä vihaan noit muit pakolaisia. Mä olin semmosia kavereita, jotka oli silleen, että mä en oo rasisti, mutta kyllä noi afgaanit saatana, kaikki pojat vaan tulee yli. Se kun ukrainalaiset tuli, ne voi tulla mun kotiin, Ali. Se miksi? Miksi noi afgaanit ei voinut tulla? No en mä tiedä, vittu, niillä on joku munakarva tai jotain. En mä halu... What? Se oli ihan täysin eri fiilis, me. Eikä mä sano silleen niinku vitu, ihan rauhassa Jukki, ei mitään hätä. Mikä? Hanko! Hanko! Ai vittu, miten hienoa. Aina kun Jukki tulee muunkaan, niin siitä tulee semmonen vähän huono suomi. Se on hyvä asia. Sä aina puhuu vähän huonompaa. Se yrittää olla meikäläisiä. Mistä päin sä asut, turkin nainen? Hyvinkään. Oi vittu, oikeesti. Mietin, että sun vanhemmat niin kun tuli Helsinkiin, ne oli siinä, että ehkä me jatketaan vielä vähän eteenpäin. Sitten ne pysäytyi Hyvinkäälle silleen, että mitä vittua?
Enempää ei mennä. Hyvinkä. Kai sä tiedät, sieltä voi lähteä pois. Ihanaa. Onko täällä muita mamutaustaisia? Mä tiedän, että on muuta. Come on, me jos on, niin laittakaa, älkää niin laittakaa kättä. Siis, joo, yksi laitto käden ylös. Se on hyvä. Kukaan niinku... Okei, meillä on siis Turkki on, Hanko on, onko jotain tuota... Iran, mikä? Tampere. Okei. Nyt mä ymmärrän, mikä takia turkulaiset vihaa teitä. Tamperelaiset ottaa aina kaiken siihen. Juu, me ollaan myös maahanmu. Ei! Te ette ole ulkomaa. Vuodesta 75 sä oot ollut Tampereella. Ei, täällä. Vuodesta 75 sä oot ollut täällä. Siitä sua nolottaa se, että sä et ole stadilainen. Niin. Tiedätkö, mikä auttaa siihen? Älä ymmärrä väärin, mutta sä näytät siltä, miltä sä näytät. Jos sä pidät vaan suun kiinni, niin kukaan ei tajua, että sä et ole täältä päin. Ne vaan katkaattoo silleen, että vaa, hänhän kuuluu tänne. Mun kato, minä ja hyvinkään turkkilainen. Vittu, miten hyvä. Kuulostaa räppibiisiltä. Hyvinkään turkkilainen. Mä kuulen, tiiätkö, mä kuulen mielessäni, on joku räppäri yrittää vetää sinne. Hän oli hyvinkään turkkilainen, niin erilainen, vaan lähiveli. Vittu mä vihaan näitä nykyisiä räppäreitä, oikeesti ne osaa puhua suomea enää. Eiks on sama, me oottiko samaa mieltä? No pöllinny meidän kielen saatana täysin. Kuuntelen tota Antti Tuiskuun, sit väli tulee joku gettomassa silleen, että vaan lähiveli. Silleen, mitä? Mun on pakko tverkkaa, että jaksaa, vaan lähi, ei! Vittu, mihin mä jäin? Hyvinkään turkkilainen. Ai vittu, miten hyvä. Tamperelainen vuodesta 75. Mä oon siis itse Iranista. Oliko täällä jotain? Kuka oli vähän kauempana? Mikä? Mistä? Pakistan. Okei. Okay. Ihan ok. Vielä kauempaa. Se on hienoa. Missä IT-firmassa oot töissä? Älä ymmärrä väärin, mut come on, man! Jäbä on joko IT-firmasta tai sun sedän nepalilaisessa ravintolassa. Jompikumpi, sun sedä on maksanut sulle palkan tässä kuussa näillä lipuilla. Tässä ole hyvä. Mutta mitäs minun palkkani? Tässä on palkka, maksettu sosiaalietuudet ja kaikki. Mihin sä oot maksanut? Alin tilille. Mistä päin Pakistanin sä oot? Säkin muutin 4 vuotta. Tulitteko te vittu samalla koneella te kaksi? Kohta Tampereelle, mä muistan heidät. Vuosi oli 75. Me 3 kuolemme Helsingissä, niin kuul, kellään ei ole semmoinen olo, että olemme täältä. Miten niin sä et voi muistaa? Kai sulla on vanhemmat, jotka on kertonut sulle. Saatana, sä oot Pakistanissa. Jumala, älä ymmärrä väärin, mutta me ollaan kaikki semmoisista taloista, missä meidän niin kuin se asuinalue haisee siltä, miltä me näytetään, tiedätkö? Sä lähet sieltä ulos, niin kaikki on silleen, että Karri! Mistä päin Pakistani sun vanhemmat on? Ne on tuossa Loho. Loho? Okei. Ei ois mitään... Ei ois pitänyt kysyä turkkilainen oikein sille. Miks sä kysyit? Vittu et sä tiedä mitä? Missä sä asut nykyään, veli? Vantaalla. Okei. Okay. Ei se on ihan hyvä. Missä päin Vantaat sä asut? Mikä? Tikkulla. Hyi saatana. Rikas vantaalainen. Mä vihaan niitä saat. Meillä on täällä juna-asema. Fuck you, vit. Mä löydän sut vielä. Mä oon Tikkurilasta. Meillä on kerrostaloja, jotka ei oo homeessa. Ai että, vittu mä rakastan. Tää aika on just tällaisen. En mä tiedä miltä teistä tuntuu. Musta vaan tuntuu, että ihmiset ei enää uskalla niin kuin nauraa niin kuin itselleen. Mulla tulee aina semmonen fiilis, jos mä sanon jotain ja sit joku aina suuttuu mulle siitä. Ali Jahangiri sanoi, että pakistanilainen kaveri oli nepalilaisessa kaverissa töissä. Ja hän ei saa palkkaa. Silleen niinku, että no mut se on siellä töissä, mä sille voi mitään. Joo, mut siitä ei tarvitse puhua lisää tällä. Tää on jotenkin mielenkiintoista tää aika muutenkin. Ja mä en tiedä niinku teistä, mut mulla on tällä hetkellä itselläni semmonen fiilis, niinku yhteiskunnallisesti semmonen olo, että niinku, et ihmiset ei, niinku, kaikilla on jonkinnäköinen tarve niinku sanoa, mitä mun pitää sanoa. Ja niinku esimerkiksi tänäkin iltana, kun mä olin valmistautumassa tähän, niin mulla on aika paljon semmosia viestejä mun puhelimessa silleen, että voisitko sanoa Norpalle hyvää 30-vuotispäivää?
Ja mä olisin, että totta kai mä voin sanoa, oot sä norppa? Sä oot se norppa, mitä vittu, toit sä se vielä? Ai sä oot se Hyvinkään norppa, josta on puhuttu. En oo Hyvinkään. Ai sä oot Hyvinkään, mistä sä oot? Järvenpäästä, okei. Okay. Vittu ihan sama, sä oot... Järvenpää, Hyvinkään, ne on tismalleen sama alue oikeesti. Yksi helvetin iso paikka. So, eli hän on niin, se on ihanaa. Siis mitä helvettiä tapahtui rauhassa? Ois kaikki hyvin? Se on hyvä, se on hyvä. Nyt kun espoolainen kaatui siellä. Norppa, mä rakastan sitä. Hän laittoi mulle, siis hän, laitoit sä mulle sen viesti? Vittu mikä ämmä oikeesti. Älä niinku, ei millään pahalla, mutta jumalauta, se on laittanut mulle 4 viestiä pelkästään tänä. Eilen sä laittoi mulle eka viesti silleen, että voisitko sanoa, että hänellä on synttärit huomenna. Sit tänään sä laittanut, että oletko nähnyt viestini 3 kertaa saada. No kyllä näin. Ongelmana on se, että sä haluut, että mä niinku kertoisin, että hänellä on synttärit tänään. Eikä siinä mitään ongelmaa. Me ei olla sen... Me ollaan serkkuja. Te ette kuule tätä, mutta hän on silleen, että mä ajattelin, että me ollaan serkkuja. Ei vittu olla! Kaikki hyvin. Ei, kaikki on hyvin. Ei, kun pointtina on se. Onneksi olkoon, sä oot täyttänyt 30. Se on hyvä. Annetaan hänelle kunnon aplodi. Pointtina ei ole se, että hän laittoi mulle tämän viestin. Pointtina on vaan se, että hän laittaa mulle tällaisia viestejä. Sitten mä soitin mun kaverin Niko Kivälälle, jonka kanssa me tehdään paljon hommia. Mä olisin, että hei, vitsi, mun pitää niinku toivottaa tälle yhdelle tyypille hyvät synttärit mun keikan aikana. Se oli silleen, että niin mullakin. Sitten mä olin silleen, että joo, ja sitten tässä on ihan helvetisti sellaisia, että Ali, hei, sun pitäisi puhua Iranin naisten tilanteesta. Ja sitten Niko oli silleen, että mulla ei ole sellaista. Mä olin niinku, että niin ei varmaankaan. Ja kun mun tekisi mieli puhua Iranin tilanteesta, mutta sitten samaan aikaan mä olisin, että mitä vittua mä puhun siellä. Mä oon saatan ollut 30 vuotta, melkein 30 vuotta täällä. Ei mulla mitään niinku sanoa, hei, free Iran oikeasti kaikki naiset siellä, jos sä oot niinku vittu taistelkaa. Mut kun mä oon täällä. Mä oon täällä. Taistelkaa. Huomenosta paitsi mielenosoitus, menkää sinne, jos haluatte osoittaa mieltänne. Siellä on huomen mielen. Mä en tiedä missä se on, enkä tiedä monelta se on. Mä oon itse töissä K-kaupassa, mutta tota... Menkää te sinne. No, ei mitään. Kiitos sun itsellesi. Se on hienoa. Se on hienoa, että kun hän päätti tuoda sut tänne ja tälleen. Enkä pointtina ei todisiakaan ollut siis se, että sulla on synttärit. Se on ihan ok, että on synttärit. Me Suomessa jopa järvenpääläisille, että se on mikään ongelma. Tai hyvinkääläisille iso asia. Hyvinkääläisille iso asia, se on näin. Mutta tämä on, kuten sanoin, tämä on vähän liki niin kuin mielenkiintoista aikaa. Sota kolkuttaa ovella ja jotenkin mulla oli semmoinen fiilis vaan, niin kun tämä pandemia kun alkoi, oli vähän semmoinen, niin kun, että kaikki meni vähän sekaisin. Mutta tietenkin mun vanhemmat on semmoisesta alueelta ja semmoista ajasta, joka ne on käynyt läpi kriisejä. Ne on niin kun nähnyt sodan ja näin poispäin. Ne osaa varautua kaiken näköisiin asioihin. Samantien kun pandemia alkoi, mun faija soitti mulle, se olisi, että Ali, osta sit vettä. Mä olisin, että vettä? Miksi vettä? Se olisi, että no mitä sä oot sit ostanut? Mä olisin, että vessapaperi. Vittu, näin kaikki muutkin teki. Se olisi, että vessapaperi, mitä helvettiin se vessapaperi? Mä olisin, että en mä tiedä, mutta vettä, miksi mä ottaisin vettä? Se olisi silleen, että se on ensimmäinen asia, mitä ostetaan kriisissä, Ali. Vettä! Mä olisin, että anteeksi, en mä sitä ostanut. Sitten se toi meillä ihan helvetisti vettä, ne on vieläkin meillä, saatana. Tää on mielenkiintoista. Ja sitten kun tämä sota syttyi, mun ensimmäinen asia, mitä mun äiti ja isä soitti mulle, ne olisi silleen, että onko te passit kunnossa? Mä olisin, että en mä tiedä, onko. Sitten mä kysyin mun vaimo oli silleen, että ei. Mä olisin, että hei, pistä nämä passiasiat kuntoon sulle ja lapsille, kaikille 4 passit. Jos tapahtuu jotain, niin lähette saman tien. Ja mun vaimo oli silleen, että ai kuinka romanttista, meinaatko jäädä tänne puolustaa meidän taloa? Mä olisin, että ei, kun mulla on kellankin kämppä tyhjillään, painukaa nyt helvettiin tämän. Luuletteko? Mä haluan jäädä tänne saadaan. Sota syttyy, en mä halua, että se vielä on täällä, saatana, se on siellä, pitää siivota, ei tarvi saatana, Venäjä hyökkää, eikö kyllä pitää siivota. Täällä on pölystä, ei tää ei oo pölyä, tää on niinku romu, eikö mikä tää on. Mut se on mielenkiintoista, koska mun poika, hän on 9, niin hänestä on tullut tietenkin semmonen taistelija. Se sanoo mulle koko ajan, että isi, jos jotain tapahtuu, mä oon valmis. Mä sanoin, että valmis mihin? Menemään rintamalle sun kaisi. Sitten rintamalle, en mä lähde sunkaan mihinkään rintamalle. Ei, kyllä me isi pärjätään, mä oon käynyt karatessa. Mä oon sen, en ole ihan varma.
Se on koko ajan se, että ei kyllä me pärjätään, mutta kun mä tiedän se, että me ei tulla pärjäämään, mä sanoinkin sille, suoraan sille, että rakas, me ei voida mennä sinne. Se olisi, että minkä takia isi? Mä sanoin, koska jos me mennään sinne, me kuollaan saman tien molemmat. Se olisi, että minkä takia? Mä katsoin sitä, mä olisin, että no se johtuu rakas siitä, että sä et osaa olla hetkeäkään hiljaa. Silloin on koko ajan niin oikeasti siitä ihan saatana tyhmiä kysymyksiä. Onko täällä ihmisiä, joilla on tietysti semmoinen 9-vuotias poika? Onko ihmisiä, joilla on 9-vuotias poika? Mahtava siellä. Onko just mahtavaa 9-vuotias poika? Siisti. Onko te monta lasta? 6. Te olette Mikko Raulahden sisko. Eikö näin? Kyllä. Mikko laittoi mulle myöskin viestiä. Minun siskoni ja hänen miehensä on tulossa. Heillä on rankkaa. Mä olisin, että voi vittu! Tää on Ali-ihme maassa. Ei se. Lähetä Alille toivomuskeikka. Ei kun Mikko on hyvä. Se on mun tupakaveri Intistä. Se on hyvä. Mikolle terkkoja. Onneksi olkoon teille. Mä kuulen, että on ollut vaikea vuosi. Mitä? Joo, siis se oli, no, ei mennä siihen, ei mennä, jätetään se Hyvinkään. Mennään vaan! Mitä vittua täällä tapahtuu? Mä tykkään tästä pimeydestä, vaan tulee ääniä mua kohti. Tulee helvetin pelottavaa. Mutta en mä pysty oikeesti mun pojan kanssa, koska koko ajan. Sitten sä tiedätte, mitä mä tarkoitan sillä, että sillä on koko ajan tyhmiä kysymyksiä. Sekin tuli herättää mut yksi aamu, mutta mä olin ollut pitkään, mulla oli keikka, mä en ollut nukkunut paljon mitään, 2-3 tuntia sitten aamulla tuli, että se 6 tulee herättää mut. Isi, mä olisin, että mitä on? Se on silleen, että hei, mikä on sun lempiliukumäki? Mä sen lempiliukumäki, en minä tiedä, anna mä nukun nyt. Eiku isi, vastaa nyt. Mä olisin, että en minä tiedä, mikä sun on. No se on se, mikä on siellä leikkipuistossa. Se on mun lempiliukumäki. Mä olisin, että okei, mä luulen, että tää oli jotain muuta. Miettikää nyt, mä menen hänen kanssaan. Mitä helvettiä mä menen tähän sen kanssa siellä rintamalla? Miettikää nyt. Minä hän siellä kahdestaan. Isi, hei, voi. Shhh. Isi, miksi mun pitää olla hiljaa? Koska muuten me kuollaan. En halu kuolla. No on sit vittu hiljaa. Isi, mitä tapahtuu, kun ihminen kuolee? Eiköhän me kohta saada tietää. Isi, onkohan taivaassa sun lempiliukumäki? No vittu! Sä haluu mennä mukaan tietenkin tollaseen. En mä pysty siellä. Jääkää niinku ymmärtäkö väärin. Mä rakastan mun lapsia. Kaikki 3. Mä rakastan niitä. Mut on ne... Ne on kasvanut Itä-Vantaalla. Mä oon kasvanut ite niinku... Okei, mä saan se kuulostamaan paljon. Mä oon itse asiassa ite niinku tällä hetkellä asun Itä-Hakkilassa. Se on semmonen vähän niinku rauhallisempi alue. Se ei oo semmonen niinku Hakurila. Se on rauhallisempi alue. Ja mun lapset ei ole nähnyt sitä niinku samanlaista, niinku, mitä mä oon nähnyt. Mä oon kuitenkin, aikoinaan kun mä oon Iranissa, se on ollut sota. Ja sitten tietenkin mun lapset, niinku, ainoa sota, minkä ne on nähnyt, on niinku Fortnite. Ja se on vähän eri juttu. Siellä ne hyppii tietenkin semmoisiin leijoille, ne pitää siitä kiinni ja sitten ne niinku, hakkaa toisiaan kaiken näköisiin jutuilla. Ja se on täysin eri juttu. Tässä on hyvä esimerkki. Okei, okay? Me oltiin mun perheen kanssa, mun ystäväni, joka asuu Lapualla, ne... Kutsu meidät sinne, Lapualle. Ja mä en tiedä, onko täällä lapualaisia paikalla, mutta niiden mielestä oli siistiä, että me mennään käymään siellä. Ensinnäkään mä en tiennyt Lapuasta yhtään mitään. Ainoa juttu, mikä mä tiesin, oli siis se, että kun mun kaveri soitti mulle, että kun tuutte tänne, niin älä pysähdy matkalla. Ja mä ajattelin, että miksei. Sitten sä sanoit, että tuu vaan suoraan Kuortaneen jälkeen, niin älä pysähdy. Mä olisin, että okei, sit kun me päästään sinne, niin hän halaa mua ja lapsia. Se on silleen, että te pääsitte perille. Mä olisin, että joo, mitä vittua. Sit se vaan oli silleen, että lupaahan mulle, että te lähette ennen pimeän tuloa. Mä olisin, että mitä? Sit se vei mut ja mun lapset Lapuan asetehtaalle, missä on tietenkin semmosia, niin kun, siellä on aikoinaan räjähtänyt. Ja sit siellä on semmosia raunioita. Ja sit mun lapset oli silleen, että wow. Ja mun kaveri oli se, että kato miten hieno, täällä on aikoinaan räjähtänyt pommi. Sitten mä katsoin sitä, mä olisin, että vittu, mä oon Iranista. Tää ei oo mikään uusi juttu mulle, saatan. Tää ei oo mikään turistinähtävyys mulle. Tää on ainakin traumaattinen kokemus, hyvä ihminen. Mun lapset ei niinku ymmärrä sitä, tiettykö? Ja mun vaimokin on silleen, että ei, kyllä meidän pitää puolustaa tätä aluetta. Mun on pakko myöntää.
jos Venäjä hyökkää, niin mä en ole ihan varma, että selviyks ihan kaikki asuinalueet. Ollaan rehellisiä. Järvenpää Jamppa ei tule selviytyä. Hakunilla ei tule selviytyä. Mä en ole ikinä kuullut kenenkään sanovan, minä aion puolustaa Hakunilan taloja. Ei, tää alue selviytyy. Tää on kaunista, mutta Hakunilla ei. Okei. Okay. Mä ajattelin, että joku on siihen, että jee, käydään pommittaa ne. Ei! Se ei ole se juttu. Tää on vähän erilaista. Ja muutenkin tää viimeiset pari kolme vuotta. Mä en tiedä, jotenkin käyttää maskia, ei käytä maskia. Nyt on ollut taas, mulla on ehkä, nyt on ihan ok taas. Musta vähän tuntuu, että me ollaan vähän niin kuin ehkä selätetty se. Mä en ihan varma, mitä tulee tapahtumaan. Mä käytän vielä joissakin paikoissa maskia. Ihan vaan Lillissä mä käytän vielä maskia. Pakko käyttää oikeesti, koska köyhyys tarttuu, te tiedätte se itsekin. Ollaan rehellisiä. Meet sinne kerran ja sä oot silleen, että hei, nää hiustenhoitoaineet vois toimia. Ja sit tuu tulossa puoli vuotta myöhemmin, että mitä vittu, mihin mun hiukset hävis? Se ei oo sama asia. Se ei oo sama asia. Mut se on niinku... Maskit on tullut ja mennyt. Ja se mikä mua pelottaa kaikista eniten on siis se, että ehkä me niinku löydettiin itsestämme sellainen täysin, niinku ehkä ihmiskuntana me opittiin itsestämme sen, että me ei olla ihan niin fiksuja kuin mitä me luultiin. Juman kautta ihmiset kääntyi suoraan tiedettä vastaan. Näin vaan, ne usko kaiken mitä ne luki. Ja tällä hetkellä mun suurin pelko on siis se, että mä kasvatan lapsia, jotka uskoo kaiken mitä niille sanotaan. Tiedätkö? Et mä herään aamulla ja sit mun lapset tulee mun luokse silleen, että isi. Mä olisin, että mitä? Me tiedetään, miten pandemiasta pääsee eroon. Miten? Me ollaan luettu eräästä internetsivusta. Mitä te olette lukenut? No jos me mennään kaikki katso semmoisen tolpan viereen ja pistetään meidän menkat yhteen, niin sitten... Mistä te olette sellaista lukenut? Maria Nordinin nettisivuilta sille. Ei vittu, ei! Ei! Ja tää on oikeesti mulla tällä hetkellä semmonen haaste, tietikö? Koska niinku mulla on kolme lasta, kuten mä sanoin. Se pienimmäinen on ihan ok. Se pienimmäinen sille, hän on niinku vuosi 2018 mallia, tietikö? Se toimii ihan hyvin. Tietikö? Siinä ei oo niin paljon semmosia ongelmia. Hän on vuosi 2018 malli, eli ei ole pandemialapsi. Vittu, mua vitutti nämä pandemialapset, jotka on syntynyt. Jumalauta, mitä turhuuksia, saatana. Kuka tahansa, jolla ei ollut kondoomia varaa, niin saatana sai muksun pandemia-aikana. Mitä vittua? Mitä niille tapahtui? Hyvinkäänkin jumalauta, teidänkin niin populaatio kasvoi kymmenillä. Ihan hirveetä. Kohta sieltä tulee uusi Anne Kataja. Niin... Eikö se oli Riihimäeltä? Mut se on niinku... Siinä jotain niin kuin tapahtuu. Eli kun tämä vuosi 2018 malli, se on ihan ok. Sitten mulla on yksi semmoinen vuosi 2013 malli ja sitten on yksi vuosi 2011 malli. Se 2011 malli, hän oli ihan normaali ennen pandemiaa. Mutta sitten kun pandemia iski, tietysti kun mun piti keksiä sille jotain tekemistä, niin mun kaverit, jotka on intersektionaalisia feministejä, ne oli sieltä, Ali, osta sille semmoinen kirja, kun sankari tarinoi tytöille. Ja mä ajattelin, että fine, mä ostin hänelle ja nyt mun tyttärästä on tullut intersektionaalinen feministi. Eikä siinä mitään vikaa, mä rakastan häntä silti. Ei siinä ole mitään vikaa, mutta ongelmana on se, että nyt kun mä menen kotiin, niin mulla ei tilaa edes puhua siellä, tietenkin. Saman tien, kun mä kävelen sisään, se olisi, että kato, patriarkaatti päätti saapua. Mikä ihme patriarkaatti mä sulle oon? Kyllähän sä tiedät, että cis-heterovalkoinen mies. Valkoinen? Mistä lähtien isi on ollut valkoinen? No, siitä lähtien, kun Renas Ebrahimia kutsuttiin valkoiseksi telkkarissa. Silleen, että mitä vittu? Tää on hienoa. Se on se, että se hyvä tyyppi. Puolustaa kaikki. Jumalauta, se puolustaa kaikki. Mun poja mä en voi ottaa sotaa mukaan, mutta mun tyttären mä voin ottaa ihan milloin vaan. Koska hän on kuolematon. Ei sitä voi tappaa. Miettikää oikeasti, kuka tahansa, joka osoittaa häntä niin kuin aseella, niin 5 minuuttia myöhemmin se tyyppi haluaa tappaa itteensä. Jos ette usko mua, niin yrittäkää väitellä joku intersektionaalisen feministin kanssa. Voi vittu, siitä ei tule mitään. Miettikää nyt, se osoittaa sitä niin aseella, mutta tytär on silleen, toi ase vaan niin kuin, kuvastaa sun fallosta. Ja se tyhjyys, mikä sä koet sisälläsi, on se niin kuin, sun kaipuu löytää oma identiteettisi.
5 minuuttia myöhemmin se tyyppi, joka haluaa tappaa itsensä, tai sitten on mun, liittynyt mun tyttären kanssa yhteiseen niin kuin, transihmisten aktivistiryhmään. Ja se tyyppi on silleen, että mä oon aina tiennyt, että mä oon trans. Ja mä oon silleen, että voi vittu. Oh, ihan, siitä ei tule mitään. Sitten on tietysti se 3-vuotias, se on ihan niin kuin, tai 4-vuotias se on nyt. Se 4-vuotias on ihan jees. Se on vaan väkivaltainen. Tässä kun hänellä on 2 isompaa sisarusta, niin se on semmoinen väkivaltainen. Että se ei niin kuin osaa vielä puhua, mutta sitten se osoittaa asioita, sitten se ottaa kepin ja sitten se niin kuin kattoo sua näin. Sitten jos et sä anna sitä sille, niin sitten se lyö sua sille kepin. Sitten välissä on sitten tämä poika. Ja tämä poika on niin kuin, se on niin kuin, siinä on jotain. Mä rakastan häntä, mutta mun on pakko niin kuin, olla itteni kanssa sinut tämän asian kanssa. Hänellä on vielä paljon opittavaa elämästä. Hän tuli mun luokse yksi päivä, se oli silleen, isi. Mä luin, että jos me laitetaan kaikki menkat yhteen. Mä olisin, että rakas, sulla ei voi olla menkkoja, sä oot poika. Niin mun tytär huusi sieltä vierestä silleen, että hän on poika oletettu, saatana! Mä olisin, että voi vittu, on hiljaa nyt siellä. Kun se poika uskoo kaiken, mitä sille sanotaan, ihan oikeesti. Ja kun mä oon vielä niinku, mä oon ite vielä silleen niinku vähän huono faija siinä mielessä, että mä en niinku osaa valehdella. Tai siis mä osaan valehdella vähän liiankin hyvin. Tietenkin, kun mun pää on semmonen luova, että se keksii semmosiin juttuihin niinku valheen, mihin ei pitäisi periaatteessa keksiä. Ja me istutaan mun pojan kanssa vähän aikaa sit saunassa, katto mua, se olisi, että isi, miksi sun pippeli päällä, josta huppuu? Mä olisin, että voi vittu, ei. Ei. Nyt se miettii, miksi mut on ympärileikattu ja mä en halua kertoa hänelle, mikä ympärileikkaus on, koska se on ollut mulle traumaattinen kokemus. Mä en halua hänelle sitä. Joten mä valehtelin hänelle ja mä tein kuka tahansa iskä tekisi. Mä katsoin sitä suoraan silmiin, mä olisin, että rakas, se on vaan kulunut pois. Mikä vaikuttaa meidän elämään tällä hetkellä valtavasti. Nimittäin mun poika oikeasti luulee, että sen esinahka kuluu pois. Joten se vetää koko ajan tietenkin ilman housuja siellä ympäri kämppää tälle. Isi, onko se kulunut? Ja mä olisin, että voi vittu. Ei se oo kulunut. Ja mun tytär on silleen, että koko ajan, niin se näyttää koko ajan kikkeliä, saatana. Just tollasii te patriarkaatit ootte. Silleen, mitä vittua? Jätä mut rauhaan. Mut onneksi mä oon löytänyt sen tavan, millä mun tytär jättää mut rauhaan. Aina kun se yrittää puhua mulle ja sitten niin kun me ei päästä eteenpäin, niin sitten mä niin alan puhua vaan huonoa suomea. Sitten se on sieltä, että anteeksi isi, mä en muistanut, että sinä olet pakolainen. Minä annan sinulle tilaa tässä keskustelussa. Sitten mä oon siellä, että lähinäinen hiljaa siellä, satana, perkele, vitu. Minulla rankaa täällä. Minä yritän myydä Wöner joka päivä, ei kukaan osta. Hakunilla vegaani ei ole. Mut mä rakastan heitä silti, mä yritän antaa heille kaiken. Mun vanhin tytär, feministi, joka haluu ponin. Mietin, hän on niinku 12, se haluu ponin multa. Poni, mitä vittu, poni! Mut kun mä en oo itse, kun mä oon itse kuitenkin suht niinku vaatimattomissa lähtökohdissa, ja nyt mulla on asiat vähän paremmin, mä haluan tarjota mun lapsille kaiken hyvän. Ja totta kai mä ostin hänelle hevosen. Totta kai. Ja mä tein niinku kuka tahansa tekee, joka haluaa ostaa hevosen, joka ei tiedä sit mitään. Mä menin nettihevonen.comin sivuille ja... Nettihevonen.com. Sinne ne hevoset menneet on. Erittäin hyvä. Sitten mä valitsin sieltä niin kuin rodun ja kaikkea tällaista. Siellä oli ensimmäinen rotu, oli tota arabialainen. Mä olisin, että jes, mä tunnistan ton. Meillä on yhteinen kieli. Vähänkö mä tiesin siitä, että suomalainen hevosurheilukenttä ei ole vielä valmis tämän näköisiin hevosomistajiin. Jumalauta, mä menin tietenkin yhtenä päivänä, mulla on siis arabialainen hevonen, ja sitten tota, ja se on erittäin kallis niille, jotka harrastaa, niin sitä tiedätte, että vittu, ne on harvinaisia, ihan saatanan kallis, ja sitten tota, meillä on vielä siinä, niin se oli kallis tallipaikka, ja sitten mä menin sinne yksi päivä, mä olin että mä oon hevosomistaja, mä olin vähän niin kuin samanlaisissa vaatteissa, mä menin sinne, että kun mä potkasin sen tallioven sisään, ja sitten mä menin sinne, ja mä olin silleen, että missä mun hevonen on, ja olin silleen, että mikä näistä on teidän hevonenne, mä olin, että se arabialainen, ja se nainen katsoi mua, se olisi, että aa, mä luulin, että sä oot se arabialainen. Ei, mitä vittua, vai? Mutta se on erilainen. Mutta tietysti, tässä se on, jos tuo poika, kun mä sanon, mä rakastan häntä. Mutta hän niinku kasvaa kahden vahvan naisen välissä, ja mun on pakko tehdä tällä asialla jotain.
Ja mä tiesin siinä vaiheessa, kun hän aloitti koulun, mä tiesin, että se tulee olemaan rankkaa hänelle. Joten mä laitoin hänelle niin kuin heti niin kuin jo päiväkodissa, mä laitoin hänet tonne karateen. Ja mun on pakko myöntää, mulla oli vähän erilainen käsitys siitä, mitä karatessa opetetaan, kuin mitä siellä on opetettu. Hän joutui muutama päivä sitten niin kuin, tappeluun koulussa. Ja mä ajattelin, että hyvä, se on ollut karates. Tiettikö? Mulla oli semmoinen hakuilainen faija-meininki. Mä olisin, että jee, hyvä. Kai se on vetänyt sit turpaa, tiedätkö? Se tuli himaa, se olisi, että isi, mä joudun tappeluun. Mä olisin, että jee, hyvä. Mä katsoin, että se ei ollut mitään. Mä olin silleen, että sä näytät hyvältä, miten se toinen kaveri. Se olisi, että nyt en ymmärtänyt isiä. Mä olin silleen, että millainen tappelu oli sellainen. Sitten mä sain Vilma-viestin, sit siinä luki, että poika on joutunut tappeluun. Hän toimi esimerkillisesti. Mä olisin, millainen tappelu on esimerkillinen? Mitä vittu? Sitten mä laitoin sille, niin kuin, sille opettajalle viestiä, että miten mun poika on voinut toimia tappelutilanteessa esimerkillisesti. Sitten hän vaan että hän juoksi karkuun. Mä sanoin, että juoksi karkuun? Sitten mä katson mun poikaa, mä sanoin, että sä oot juossut karkuun tässä. Se olisi, että kyllä vain. Mä sanoin, että minkä takia? Sitten sanoin, koska sensei on sanonut, ensin juostaan karkuun. Ja mä sanoin, että mitä sen jälkeen? No sen jälkeen juostaan vielä lisää karkuun. Mä sanoin, että mitä vittu, missä vaiheessa lyödään? Ei me olla harjoiteltu sitä isi vielä. Me juostaan vaan karkuun. Mitä vittu, miettikää nyt. Se juoksee karkuun karatessa ja sit vielä silleen, että se pelkää, että sen esinahka kuluu. Että se on ollut tämän näköistä se. Mulla menee hermot oikeesti näitten kanssa. Mulla menee hermot näitten kanssa. Joten mitä mä oon yrittänyt tehdä? Mä oon yrittänyt tehdä sit vähän kovemmin. Mä laitoin sen joukkoon urheilulajien pariin ja se oli isoin virhe, minkä mä oon ikinä tehnyt. Ja nyt älkää niin kuin nyt jälleen kerran, mä haluaisin sanoa yhden jutun. Antakaa mulle mahdollisuus kertoa teille loppuun asti tää juttu. Koska moni asia, niitä asioista, mitä mä tuun sanomaan nyt, on erittäin arkaluontaisia. Mutta antakaa mulle mahdollisuus. Viimeinen juttu, tää viimeinen lause selventää teille, minkä takia mä sanon just nyt tiettyjä asioita. Okei? Mä laitan mun pojan joukkueurheilulajien pariin. Onko täällä ihmisiä, joiden lapset pelaa joukkueurheilulajeja? Onko? Mitä he pelaa? Fudista. Kuka sen sano? Siellä, fudista. Ota hänet pois heti. Koska joku on keksinyt semmoisen asian, että kaikki saa pelata. Ja vittu, kun mua vituttaa, että kaikki saa pelaa. Älkää nyt ymmärtäkö väärin. On olemassa lapsia, joiden pitää päästä pelaamaan, mutta kaikkien lasten ei vittu tarvii pelata. Ja nyt käsi ylös, jos oot joskus ollut semmoisessa joukkueessa, jossa joku toinen on pilannut sen pelin kaikilta muilta. Käsi ylös, jos oot ollut siellä mahtavaa. Nyt jos ei käsi noussut ylös, niin se johtuu siitä, että sä olit se kyrpä, joka pilasi kaikilta muilta. Ollaan rehellisiä. Mikään ei ole ärsyttävämpää, että kaikki saa pelaa. Minkä takia kaikki saa pelata? Siinä on mitään vitun järkeä, että kaikki saa pelaa. Viimekin viikonloppuna mun pojan ensimmäinen fudisturnaus pitkästä aikaa. Hävittiin joka ikinen peli. Tiettikö miksi? Koska kaikki sai pelata. Joka ikinen sai pelata. Ja mä tietysti, kun olin siinä, huusin vaan sille valmentaja, että tekisit jotain. Se olisi, että Ali, mitä sä haluat, että mä teen? Mä sanoin, että en minä tiedä, laiko että afrikkalainen poika siihen. Se olisi, että Ali, hyvin ennakkoluuloista puhua noin afrikkalaisista lapsista. Mistä sä tiedät, hän osaa pelaa? Mä katsoin sitä, mä olisin, että se on vittu ainoa, jolla on pallo. Kato sitä! Se olisi, että Ali, sä tiedät, jos mä laitan hänet kentälle, otan jonkun muun pois, niin kaikille muille tulee paha mieli. Mä katsoin sitä valmentajaa, mä olisin, että mulla on jo paha mieli täällä. Mä oon seissyt tässä räntäsateessa 6 tuntia, me ollaan hävitty joka ikinen vitun peli. Ja kukaan ei ois maistanut mun mokkapaloja, saatana. Ja se oli silleen, Ali, mitä sä haluaisit, että mä teen? Mä sanoin, että en minä tiedä, ota vaikka mun poika pois ensitöikseen sieltä. Se on se syy, miksi me hävitään täällä. Ja samaan aikaan, kun me käydään tätä keskustelua, tietenkin mun poika vihdoin sai sen pallon. Ja tietenkin, kuten kuka tahansa muu isi, mäkin jäin miettimään sitä, että ehkä mä oon ollut väärässä. Mä menin tietenkin alas. Vähän niin kuin polvilleni, pistin silmät kiinni ja mä mietin, että ei saatana. Mun edessä juoksee tuleva Messi, tuleva Ronaldo. Sitten avasi silmät ja mun poika teki väärää maaliin. Ja... sitten se otti housut pois ja sanoi, että isi, onko mun esinahka kulunut? Mä olisin, että voi vittu, ei! Ei! Mutta ollaan rehellisiä. Ei maailma toimi sillä tavalla, että kaikki pääsee pelaamaan. Mua vituttaa se, että kaikki pääsee pelaamaan. Okei? Okay? Siinä on mitään järkeä, että kaikki pääsee pelaamaan. Miettikää nyt. Huuhkajat. Miesten jalkapallon maajoukkue. Päästiin edellisen kerran EM-lopputurnaukseen. Tiettikö miksi? Se ei johtunut siitä, että kaikki pääsi kentälle. Ei. Se johtui siitä, että se oli Teemu Pukki, joka teki niitä maaleja. Sitten siellä oli ihan helvetisti mun näköisiä miehiä. Olkaa nyt rehellisiä itsellenne. Se koko jengi näytti siltä, että Markku Kanerva on laittanut helvetin ison maalin vaan tietenkin tonne vastaanottokeskuksen eteen. Jokainen, joka saa pallon sisään, tervetuloa Suomeen. Olemme odottaneet sinua, Asenoo. Ihana nimi, Kamaraa.
Ja mä tiedän, moni teistä on silleen, että Ali, toi ei pidä paikkaansa. Kyllä pitää. Miettikää Antero Mertarantaa, kun se eräs aamulla soisi, että mitä vittu nimi nää nyt saatana on. Ja se kuuntelette sitä niin kuin selostusta, se on silleen, että ja seuraavaksi pallo menee Pukille, ja Pukki syöttää sen nuolle, ja vittu, sitä oli hienoa katsoa. Ja mä tiedän, moni teistä on silleen, että Ali, he ovat suomalaisia, he ovat syntyneet Suomessa. Kyllä, he ovat suomalaisia, kunnes he tekevät ensimmäisen rikoksensa. Ollaan vittu rehellisiä. Ollaan rehellisiä. He ovat suomalaisia vain, kun he tekevät maaleja, ei silloin, kun he tekevät vittu rikoksia. Ja siinä on vitun iso ero. Nimittäin Kamara teki 18-vuotiaana maajoukkoissa maalin. Hän oli täydellinen suomalainen, mutta hän oli syntynyt samana vuonna kuin eräs toinen 18-vuotias. Mutta hänen äitinsä ei ollut yhtä niin kuin soccer mom kuin tämän toisen äiti, joten hän ei ikinä päässyt mihinkään muualle paitsi tekemään rikoksia. Joten tämä 18-vuotias, joka oli syntynyt samana vuonna kuin Kamara, melkein samassa vitun sairaalassa, melkein samana päivänä, hänet karkotettiin, koska hän teki rikoksia. Kyllä vain. Joten jos olette sitä mieltä, että he ovat suomalaisia, niin joo. Miettikää nyt, Makhvan Amirkhani, meidän UFC-taistelija. Vittu miten kova jätkä. Hän oli kova, kunnes hän voitti. Ensimmäisen kerran, kun hän niinku tyrmäsi jonkun tyypin siellä UFC:ssä, ihmiset olisivat, että meidän suomalaistaustainen Makhvan Amirkhani tyrmäsi UFC:ssä 7 sekunnissa. Sitten kun hänet tyrmättiin ekan kerran, niin sama lehti kirjoitti kurditaustainen Makhvan Amirkhan sitten illalla silleen, mitä vittu tapahtui sille suomalaiselle? Suomalainen on ainoastaan silloin, kun hän voittaa. Mua vituttaa oikeesti tää. Leijonat, 3 miehet. Samana vuonna meillä on ollut maailmanmestaruus ja olympiakolta. Olympiakulta. Ei se johtunut siitä, että kaikki pääsi kentälle. Ei, se johtui siitä, että meillä oli mörkö, joka teki tarvittaessa maaleja. Sitten se oli ihan helvetisti tyyppejä, joiden ainoa tehtävä oli teippaa mörkön mailla. Ollaan rehellisiä. Ei ne ollut silleen niin kuin ne teippaajatyypit siellä niin kuin kaukalon laidalla. Voidaanko mekin mennä nyt jäälle? Katsottiin sitä, että ei tietenkään. Laita housut takas jalkaan, sun esinahka ei kuulu luistelemalla. Mitä? Vittuun sua vaivaa. Me on oltava rehellisiä. Mä tiedän, mitä mietitte silleen, että Ali, kyllä kaikkien pitää päästä pelaamaan. En tiedä, ei. Koska just näistä ihmisistä, joille ei ikinä sanottu sitä, että hei, sä et kuulu tähän. Niin niistä kasvaa niitä tyyppejä, jotka tietty, kun tulee aamulla töihin. Ja niillä on yksi heijastin vähän liikaa päällä. Kyllä te tiedätte, mistä mä puhun. Ne tulee sinne teidän työpaikalle, niillä on tietty, vilkkuva pipo päässä. Ja sä katot sitä sälle, onko sul vilkkuva pipo päässä? Kyllä vähän. Minkä takia? Koska muuten mua ei näy pimeällä, Ali. No se syy on. Se on se syy, minkä takia siellä on pimeä. Kukaan ei halua nähdä sun rumaa naamaa saatu. Eikö, Ali, kato, nyt kun mulla on tää vilkkuva pipo päässä, niin mä en jää auton alle. Ootsä miettinyt sellaista, että sä et pyöräili sen auton eteen? Eikö, minulla on pyöräilijänä oikeuksia? Vittu mua vituttaa nämä pyöräilijät, joilla on oikeuksia. Voi vittu, miettikää. Meillä on saatana täällä paperittomia maahanmuuttajia, jotka ei saa terveydenhuoltoa. Sitten meillä on jotain kyrpiä, vanha ja keski-ikäisiä spandex-miehiä, niiden fatbikeja selän, jotka ajaa auton eteen. Sitten ne on sille, minulla on oikeus tulla parannetuksi. Vittu mua vituttaa, saatana. Anteeksi. Mä en sinänsä vihaa niitä, koska mun vaimo on ostanut mulle spandexit ja fatbikeja, mutta... Kyllä, ole varovainen, saatana. Vittu mua vituttaa niitten naamat. Koska niistä just kasvaa tietenkin semmosia tyyppejä, jotka tulee aamulla töihin, ne on sille... Musta tuntuu, että meidän työpaikalla on sisäilmaongelmia. Sille, että ei. Meillä on ongelma sunkaan, mutta kukaan ei vittu voi sanoa sitä ääneen, saatana. Sisäilmaongelma oli Korsossa toisessa maailmansodassa. Mua ottaa pää. Mutta tietenkin se, mikä mua ottaa eniten tässä asiassa päähän, on se, että mä oon ollut ystävät väärässä tässä asiassa. Mä oon oikeasti ollut väärässä. Mä niin pitkään luulin, että se, että kaikki pääsee pelaamaan, on meidän suurin yksittäinen heikkous. Mutta sitten pandemia iski ja mä tajusin sen, että mä oon ollut väärässä. Se, että kaikki pääsee pelaamaan, ei ole pelkästään meidän, niin kuin, meidän vahvuus. Se on se, mikä tekee Suomesta niin saatana hienon maan. Miettikää nyt meidän kansanedustajia. Jopa niittenkin edus, kaikki pääsee pelaamaan. Miettikää nyt, kansanedustajille ei ole mitään sellaista syyt, miettikää nyt, meillä on Sanna Marin ja Ano Turtiainen. Ja ne molemmat edustaa meitä. Miettikää nyt, miten hienoa. Meillä on 36-vuotias naispääministeri, joka karikoidusti aloitti Alepan kassalta niin kuin, ja loi itselleen niin kuin tien huipulle.
ja hänestä tuli pääministeri Vogueen kannessa. Niin kuin maailmanlaajuinen menestystarina. Miettikää nytte. Ja sitten pandemia tuli ja sitten hän ja hänen Power Girlsit, hän keräsi niitä vaan taustalle ja sitten pandemia tuli ja ne oli silleen, että pilluminaatti vapaaksi. Ja sitten pandemia pysähtyi ja sitten kaikki vanhat äijät oli silleen, että no mitä helvettiä me tehdään nyt? Ja me oltiin silleen, että menkää etsimään Jallikseen leukaa. Se on tuolla jossain. Jetron mahassa, kattokaa sieltä. Miettikää nyt, 36-vuotias naispääministeri. Miettikää, missä ajassa hän otti tämän homman haltuun. Enkä mä sano, että mä oon kaikkiasta hänen kanssaan sama. Pointtina ei ole se, että mä tykkäisin hänen niinku politiikasta, vaan pointtina on siis se, että hän on siinä samassa paikassa 36-vuotiaana. Kattokaa, mitä kaikkea hän on tehnyt. Sitten meillä on Anno Turtiainen. Tiedätkö, mitä Anno Turtiainen teki 36-vuotiaana? Hän laittoi 300 kiloa tankoon ja veti sen maasta ja sitten laittoi sen takas maahan. Ja he molemmat päättää meidän asioista. Ja se on hieno asia. Ja mä en tiennyt, miten tärkeä asia tää on. Ennen tätä pandemiaa, kuten mä sanoin, mä en tiennyt, miten tärkeä tää on. Ennen kuin tää pandemia tuli. Koska mun piti alun perin esiintyä New Yorkissa maaliskuussa 2020. Se oli käytännössä koko se maaliskuu ja huhtikuun mun piti olla siellä. Ja sitten ne keikat peruttiin pandemiaa ja se koko homma, kaikki muistaa. Yksi niistä keikoista oli semmoinen festivaali, ja sitten ne festivaalijärjestäjät, ne päätti, että ne järjestää tällaisen etäkeikan. Se oli ensimmäisiä niin kuin lajissaan, ja ne oli sille, että tehdään semmoinen niin kuin etäkeikka netissä, virtuaalista, striimikeikka. Ja ne valitsi kaikista niistä koomikoista, ketkä piti olla siellä, ne valitsi 10 koomikkoa ympäri maailmaa. Ja se oli tosi siisti juttu, ja siitä tuli itse asiassa aika makea niin kuin siitä keikasta, ja erityisesti siitä hypestä, mikä siinä keikan ympärillä oli. Ja sitä varten yksi New Yorkilainen toimittaja, joka teki siitä illasta semmoisen jutun, niin hän soitti mulle, hän halusi jutella mun kanssa siitä, että miksi Suomi on pärjännyt tässä pandemiassa hyvin ja vähän jutella komiikasta ja niin poispäin. Ja mitä enemmän mä juttelin hänen kanssaan, niin sitä enemmän mä täysin, että miten siistiä se on, että mä asutaan Suomessa, missä kaikki pääsee pelaamaan. Koska tämä tyyppi puhui mulle tietenkin siitä, että kuinka rankkaa hänellä on ollut 80-luvulla niin kuin New Yorkin lähiöissä. Mä olin se, että get the fuck out, ja mä asuin Iranissa silloin, meillä oli Iran ja Irakin välinen sota. Se oli se, että joo Ali, mutta sä et ymmärrä, katso. Sitten kun tuli 90-luku, meillä oli huumesota, mä olin se, että mä olin 90-luvun Vantaalla. Fuck you. Ja mitä enemmän mä puhun tämän tyypin kanssa, mä täysin, että Jumalan kautta miten siistii. On asun Suomessa, missä kaikki pääsee pelaamaan, koska tämä tyyppi puhuu huumekartelleista, huumeparoneista. Hän puhuu Pablo Escobarista, El Chapo Guzmanista. Mä täysin, että vitsi, miten hieno asuu Suomessa, missä jopa meidän huumedealerit kuulostaa siltä, että kaikki on päässyt pelaamaan. Miettikää nyt, tämä tyyppi puhuu Chapo Guzmanista, Pablo Escobarista. Mä täysin, että meidän huumedealereiden nimet on Niko ja Nakki. Miettikää, miten siistiä. Miettikää, vittu Niko ja Nakki, se edes kuulostaa pahalta. Jumalauta, se kuulostaa siltä, että tietenkö, että Paula Norno on kirjoittanut uuden lastenkirjan. Ja eräänä aamuna Niko ja Nakki heräsivät. Ja heidän edessään oli valkoista jauhetta. Mutta onneksi keisari Aarnio tuli. Miettikää nyt, vittu Aarnio! Miettikää nyt, miten hienoa, että meidän niin kuin kautta aikojen isoin huumepomo ikinä. Ja näin tietenkin tulevana K-kauppiaana lämmittää sydäntä sanoo tää, mutta Aarnio jäi kiinni siitä, että hän käytti liikaa plussapisteitä. Miettikää nyt, että jos tää ei ole hieno, Niko ja Nakki ja Aarnio. Mutta se sai mut miettimään, tietenkin, miten pitkän matkan me ollaan tultu 90-luvun. Sä muistat silloin, mitä vanha sä oot nytte? 30. No okei. Okay. Niin siis sä oot tullut joskus niin kuin 2000-luvulla. Silleen, me oltiin tehty jo kaikki se homma. Niin. Joo. Mutta 90-luvulla, silloin kun mä oon tullut tänne, se oli vähän erilaista. Ja sen takia tietysti, kun mä kuuntelen välillä sitä keskustelua ylipäätään maahanmuutosta niin kuin Suomessa, niin mulla tulee semmoinen olla, että ihmiset on niin kuin unohtanut, miten pitkälle me ollaan päästy. Niin kuin ihmiset ei ymmärrä sitä, että ei tämä ollut tällainen. Tässä on hyvä esimerkki siitä, miten pitkälle me ollaan päästy. Me ollaan päästy niin pitkälle, että mä en ole vieläkään tottunut siihen, että Tommy Björk tekee pizzoja. Kuunnelkaa uudestaan, mitä mä sanon. Meillä oli selkeä
Niin, tiedätkö, meillä oli selkeä sellainen, niin kuin me tultiin Suomeen, meillä oli oma paikka. Suomalaiset ajoi takseja, me tehtiin pizzaa ja kebabia. Ja nyt se on mennyt vittu päälaelle oikein. Nykyään kun sä meet johonkin pizzeriaan, sä oot silleen, että vittu, mitä vittua, sä oot ei, jos et sä oot suomalainen, niin mä en halua sitä. Niin kun siitä on tullut jotenkin, niin kun sä meet johonkin döner, mä menin döner, niin kun dönerharjuun. Se on semmonen paikka Helsingissä. Nää jätkät oli viettänyt Saksassa 10 vuotta opetellakseen, miten tehdä sitä kebabia. Vittu, miten huonoin ne on, saatana. Meillä on ihmisiä, jotka tuli edellisenä iltana ja ne tietää, miten se tehdään, saatana. Ensimmäinen asia, mikä ne tekee, ne on silleen, että kebab-pizzeria täällä on hyvä, ja sinne alkaa tekee sitä. Eikö se ole hauskaa, että siellä ei tiedetä edes, mikä on periaatteessa pizza, kunnes tuli sit Pizza Hut? Niin, kyllä, just näin. Joo. Se on meidän oma juttu Suomessa. Niin on, se on. Mä en nyt tiedä ollenkaan, mistä sä puhut, mutta ei haittaa. Hän alkoi puhua hyvinkään murretta, ja mä menin ihan sekaisin. Se on ihan totta, mä. Sä oot ihan oikeas. Mä en ole tottunut siihen, tietenkö. Mä menin johonkin hyppään taksiin, niin mä olin silleen, mitä vittua? Taksi, mä menen sinne, mä oon silleen, kuka sä oot? Ja se tyyppi kattoo mua. Muistatte sitä aikaa, kun se taksikuski oli suomalainen vanha mies, joka oli hieman liian ylipainoinen ja se ei ollut niin kuin pessy paitaansa 7 päivää. Ja se oli just vetänyt röökiä ennen kuin sä hyppäsit sinne sisään. Ja sitten kun sä menit sinne, niin se oli asenne sua kohtaan, koska hän oli varmiksi tietoinen siitä, että mihin vittuun sä oot menossa. Muistatte sitä aikaa? Nykyään ei oo sitä enää. Nykyään ei ole. Nykyään kuka tahansa pystyy ajaa taksi. Muistan, että silloin jossain vaiheessa oli semmoinen niinku pointti, miksi ne tyypit ajoi taksia. Ja nykyään mä niinku hyppään, mä en tunnista enää itteeni Suomesta. Ja se on mulla oikeasti vähän haastava. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, mä en ollut pitkään aikaa ollut taksissa. Oikeasti, mä en ollut pitkään aikaa ollut taksissa. Ja tai käyttänyt takseja. Ja sitten taksiuudistuksen jälkeen mulla oli semmoinen keikka tuossa Mannerheimin tiellä. Ja sitten semmoinen, niinku, mun piti siis isännöidä semmoinen tilaisuus 3 päivää putkeen. Ja mulla oli vähän niin kuin jännitti muutenkin se juttu. Mä ajattelin, että mä otan taksin. Se alkoi aamulla aikaisin, loppui illalla myöhään. Mä ajattelin, että mä en jaksa ajaa sinne. Mä otan taksin aina. Ja mä odotin jotain erilaista. Aamu 6, tietenkö, ensimmäinen taksi kurvaa sinne pihalle. Ja mä istuin, että mä en ollut valmistautunut siihen, mitä mua odotti. Okei? Okay? Tähän kaveri ajaa sinne. Mä avasin oven ja mä katsoin sitä. Mä olisin, että ei vittu, tuo jätkä näyttää ihan meikäläiseltä. Ei toi tiedä, mihin me ollaan mennyt. Mä katsoin sinne, mä istuin sinne alas ja katsomaan, se oli silleen, mihin mennään. Mä sanoin, että Mannerheimin 157. Se oli silleen, että mä tiedän, missä se on. Mä sanoin, että okei, voidaanko mä lähteä? Ei tarvitse kertoa, mitä mä tekisin, mä osaan mennä itsekin. Mä sanoin, että okei, ei tarvi mitään vitu asennetta. Lähettiin ajaa. Sitten jossain vaiheessa, että mua kiinnosti tietää, mistä se on. Mä sanoin, että mistä päin sä oot? Se katsomaan, että mä oon Kontulasta. Mä sanoin, että okei, mä tunnistin tuon aksentin. Ja sitten mä kysyin sen, mitä sä teet? Se on se, että mä ajan taksi ja sitten mulla on yksi pizzeria. Mitä haluatko sinä jotain? Mä sanoin, onko sun pizzeria? Sä oot kyllä vain. Mä myin sen Tommy Björkille, se on hyvä. Mä sanoin, että oikein. Mitä muuta sulla on? Se on se, että ja minulla on muutama parturikampaamo. Se on muuten mielenkiintoista. Kuka keksi sille, että otetaan kaikki Turkista, kaikki parturikampaajat tänne? Vittu, nykyään ei voi mennä mihinkään parturiin ilman, että siellä on jotenkin. Oot sitä parturikampaajia? Oottiko? Ei vittu, mä tiesin sen! Ja ne idea oli sille, että pakolaiset suoraan tänne. Ei anneta niille papereita, mutta anneta niille sakset käteen. Ole sille, ole hyvä. Leikkaa hiuksia. Mut se oli hyvä tyyppi. Se vähän suuttu mulle kyllä. Mä ajettiin sinne ja sit se oli niinku, että ei tässä mitään hätää. Sit tulee niinku, mä kysyin vielä siltä, että niinku, tiedätkö missä tää Mannerheim 157 on? Se on se, että kyllä mä tiedän nämä kadut paremmin kuin mun taskut. Mä ajattelin, että okei, siistiä. Mä ajattelin sinne. Se heitti mut, se oli silleen, että jos sä tarvitset joku kyyti takas, soita mulle, mun kaveri tulee. Mä ajattelin, että okei, ihan kiitos, ei tarvi. Seuraava päivä tulee jälleen kerran sama tilanne, mutta tällä kertaa niin se kuski ajoi ja mä ajattelin, että ei vittu, se on niinku tumma, johon tää ei ainakaan tiedä, mihin vittuun me ollaan menossa. Mä hyppään siihen kyytiin ja se tyyppi katsoi, mä ajattelin, että mihin sä menee? Mä olin sen Mannerheim 157. Voi, en mä tiedä, missä se on. Hyvä paikka, mä vien sut heti. Mä olin sen, voidaanko me lähteä? Mä vien sut heti, mä sanoin sulle jo, eikö näin? Mä olin sen, okei, rauhoitu, ei tarvi suuttu. Ja mä lähdettiin tietenkin. Mä olin kysyä siltä, että mistä päin sä oot. Se, että minä olen Kontulasta. Mä olin sen, joo, tunnisti aksentti. Tunnetko, mihin me ollaan menossa? Kyllä vain, mä tiedän, missä se on. Ajattiin sinne. Mutta se oli makea tyyppi oikeasti. Siinä oli jotain, tiedätkö, semmoista mahtavaa. Se on vanhan afrikkalaisen miehen, tiedätkö, semmoinen niin kuin aura.
Sitten siinä oli semmoinen nimi, sitten siinä luki semmoinen, se nimi juttu siinä oli siinä. Sitten mä katsoin sen nimen, mä sanoin, että mitä sun nimi tarkoittaa? Ja sitten hän sanoi mulle, että minun etunimi on kuningas. Mä sanoin, että wow, mikä sun sukunimi? Se oli siellä Leijona. Ja mä olin silleen, että oot sä siis Leijona kuningas vai? Sitten se katsoi mua ja se oli silleen, että kyllä vain. Ja pienestä lisämaksusta sä voit olla Simba. Tiedätkö mitä siistiä vittu? Simba! Mä olin ihan vitu innoissani, tiedätkö, aamu kuudet, me ollaan Lahdentiellä ajamassa, sitten yhtäkkiä alkoi aurinko nousee, niin sitten se oli vaan silleen, että Simba, kaikki mikä valo koskettaa on meidän valtakuntaa. Mä olin silleen, mitä vittua? Mikäs toi on toi? Toi. Varjoinen alue, se oli silleen, että se on Hyvinkää, sinne ei mennä. Se oli hieno mies. Rakastin sitä tyyppiä vähän. Se heitti mut sinne, sit se oli siellä, että jos tarvitset parturi, soita minulle. Mä olin siellä. Seuraavan päivänä, viimeinen kerta, tietysti, viimeinen, mä ajattelin, että okei, mä oon nähnyt kaiken. Ja tietysti, vihdoin sieltä tuli suomalainen kuski. Ja mä olin iloinen, tietysti, saman tien, että se tyyppi tuli. Ja mä yppäsin siihen kyytiin ja sitten mä sanoin, että mä olen enemmän 157. Niin se katsoi mua, se oli siellä, että missä se on. Mä en tiedä, minä tiedän, eikö sun pitäisi tietää? Se olisi, että sori hei, mä oon vastikään muuttanut tänne Tampereelta. Mä kysyin siitä, mitä haluat tehdä. Se olisi, että tulin tänne perustaa pizzerian. Mä olisin, että voi. Sitä ei tuu mitään. Mun maailma on muuttunut tietenkin. Sehän tässä on just makeeta. Niin mä en enää ymmärrä siis sitä, että niin mä en niin aina löydä itteni tästä niin Suomesta enää. Tai niin kuin löydä omaa paikkaani. En mä sano, että mä en löydä itse. Mä niin löydän omaa paikkaani. Se on niin kuin haastavaa. Kun kaikki, mitä tapahtuu, on jotenkin... mä en niin kuin ymmärrä sitä keskustelua. Silloin, kun me tultiin tänne, me oltiin maahanmuuttajia. Nykyään mä oon maahanmuuttaja, pakolainen, pakolaistaustainen, maahanmuuttajataustainen, pakolainen. Tietysti aina, kun mä menen johonkin, mulla on semmoinen fiilis, että mun pitää täyttää 10 niin kuin juttua siitä, mikä mä oon. Ja mä haluan olla vaan Ali. Ja se on se koko juttu, mitä mä oon koko elämäni yrittänyt Suomessa olla, löytää omaa paikkaani. Ja joskus se tuntuu niin vaikealta. Että kaikki, mitä mä teen, on niin kuin... Jotenkin vaan tuntuu siltä, että on niin kuin lähtenyt pois siitä. Ja nykyään, kun esimerkiksi kysyy joltain, niin kuin, esimerkiksi just, kun mä kysyn, ootko sä, niin kuin, sut voi kysyä vielä. Mutta sitten siellä on jotain muita ihmisiä siihen, miksi sä kysyt, mistä mä oon? Mä oon vittu suomalainen. No mistä sun vanhemmat sitten on? Ne on somaliasta. No miksi et sä vittu voi sanoa, että sä oot somalialaisten lapsi? Mä oon syntynyt järven päässä. Okei. Okay. Jotenkin on vaikeeta. Mutta toisaalta mä oon niinku siitä iloinen, että mun lapset ei välttämättä käy sitä läpi, koska ne on vaaleita ja tota... Niin se on helpompaa. Niin oikeesti mä otin niinku vaaleimman mimmin, minkä mä löysin. Otin oikeesti. Mä menin niinku... Oikeesti mä niinku... Mulla oli paljon ehdokkaita, mutta sitten tää oli ainoa, joka hohti pimeässä, niin tota... Pistin valot pois, mä olisin, wow, se on vieläkin täällä. Se on vieläkin vitun pelottavaa, välillä kun herää yöllä, se on siellä, aah, vittu haamu! Ei kun mä oon sun vaimo, ai anteeksi. Mut se on ollut hyvä tietenkin, se on ollut hyvä kontrasti tähän. Niin kuin tää, niinku, tää ja sitten hän, niin mun lapset on sellaisia, ne on niinku hyvännäköisiä. Ja se on se, mikä vituttaa, tietenkö. Mä katson mun poikaakin, se on silleen, että kato. Niin kun se on tajunnut sitä, että sen esinahka ei kulu ja sillä on oikeasti iso muna. Se on tässä niinku se ongelma. Tietenkö 9-vuotias poika, joka tietää, että sillä on iso muna, niin se on oikeasti ongelmallinen. Ja sitten kun siellä vielä kamera kännykkä, tietysti, se on niinku huono yhdistelmä. Se on oikeesti huono yhdistä. Enkä mä nyt tarkoita sitä, että se niinku lähetä... Mä oon yrittänyt opettaa silleen, että älä lähetä kullikuvia naisille. Niinku älä lähetä sitä. Sitten se on siihen, että minkä takia? Mä oon silleen, että koska se ei ole hyvän näköinen. Mistä sä isi tiedät, että se ei ole hyvän näköinen? Vittu, koska mä tiedän. Meidän jätkien juttu ei ole hyvän näköinen. Piste. Naisilla on vähän eri juttu. Teillä on semmoinen söpö juttu siellä. Se on niinku ihan jees. Ja mä tiedän, että moni teistä ei usko sitä, mutta tota, jos ollaan rehellisiä, niin kuka tahansa nainen voi tulla tänne fjössä paljaana. Me ollaan silleen, mielenkiintoinen asuvalinta sulla tänään. Täysin eri. Ja kun teillä on niinku hieno niinku fjössä, mä niinku tykkään siitä sanasta. Mä tiedän, hyvinkään ei tiedä, mitä se on, mutta fjössä. Se on niinku kaunis, niinku, se on fjössä. Se on niinku kaunis.
niinku kyrpä, yi saatana, tiedätkö? Kyrpä kuulostaa siitä, että sä kuolet siihen, tiedätkö? Sillä, kyrpä tulee, mutta sä sanot, että fjösa tulee. Se niinku kuulostaa semmoisia tuntuu, mikä Tommy Björk, tiedätkö, laittaa menuunsa sille. Ja tänä iltana meillä on niinku Ullanilainen fjösa. Hän kulkee pääosin pellavahousut jalassa ja korkkarit. Kenen puhelin soi? Onko sulla vittu? No, anna mä vastaan sille vittu. Mä haluan, että hän kuulee fjösat. Anna mulle. Kuka se? Onko sun kaverin nimi Santtu Fresh? Hei Santtu Fresh. Sun kaveri oli puhelin päällä. Ali Ihmemaassa keikan kuvauksissa. Mitä sulle kuuluu? Kaiju. Oota, mä laitan kaiuttimelle. Siis mistä tää Fresh tulee, Santtu? Oot sä Ali? Ei kun tää sun kaveri on vaan tullut johonkin random mestaan, tiiätkö, missä on vitusti ihmisiä vaan ihan. Kerro Santtu, mikä tää Fresh-juttu on tässä? Koska me ollaan semmoitteessa duunissa, semmoitteessa firmassa töissä kuin Freshin. Niin me ollaan kaikki tosi freshiä äijiä. Ai tää on freshiä. Ei vittu, mä vihaan tätä oikeesti. Tiedätkö, kun Santtu, älä ymmärrä väärin, mutta fresh ei ole semmoinen asia, mikä sun pitäisi sanoa. Santtu, missä sä oot nytte? Tikkurilassa, oot sä oikeesti Tikkurilassa? Ai vittu, minkä takia sä oot siellä? No, valitettavasti mä asun täällä. Sä asut siellä? Ei vittu, missä päin siellä sä asut? Diksin vieressä Neilikkatiellä. Neilikkatiellä. Huomaatteko, että Santtu ei todellakaan ole maahanmuuttajataustan, eikä ole pitkään asunut Tikkurilassa, kun se antaa mulle ja kaikille teille sen vitu osoitte. Vittu, täällä on 400 ihmistä, jotka on tulossa tänne ryöstämään sua, Santtu. Juokse! Oli jo hungry. Hei Santtu, mä toivon sulle pelkkää hyvää. Mä annan tämän puhelimen takaisin. Hän ei tule puhumaan sulle, koska meillä on vittu kuvaukset kesken, saatana! Ja sanotaan näin, että kun sä näet sun kaverin seuraavan kerran, voi olla, että se on kovin freshin näköinen. Äijä oli esiintymässä meidän Intin läksäreissä. Oliks me esiintynyt teidän Intin läksäreissä? Olit Parolassa. Parolassa? Ei saatana. Vittu, okei. Okay. Tää on ehkä omituisin stand-up-keikan kuvaus ikinä saada. Miks sä et oo täällä, Santtu, myöskin? Valitettavasti mulla oli muuta menoa. Tikkurilassa? Mitä vitun muuta menoa tulee? Sä oot freshillä töissä, mitä vittu? Hei, kaikkea hyvää sulle, Santtu. Pidä hauskaa. Annetaan Santulle kunnon aplodit. Ei vittu oikeesti. Hei, sä oot myöskin, mikä sun nimi on? Jesse ja Santtu. Hei vittu, mitä Fresh tekee? Kerro mulle. Myy ilmanvaihtoremontti. Oletteko te niitä tyyppejä, jotka tulee aina silloin tällöin sille, että teillä on sisäilmaongelmia täällä. Ja me voimme korjata se. Vittu, miten hienoa sä oot. Mistä päin sä oot, Santtu? Jesse, niin mistä päin sä oot? Mä oon Etelä-Haagassa. Sä asut Etelä-Haagassa, okei. Sä oot sen parempi kaveri. Onks sul, kenen kanssa sä oot täällä? Näitten kanssa. Ootteko te kaikki freshiltä? Te olette sisaruksia. Okei, mä tykkään siitä, että istutte jonossa tossa. Mä rakastan sitä, että ne ei voi istua vierekkäin silleen, että ei saatana. Se on hieno. Kuka teistä on se vanhin? Kuka on vanhin? Sä oot se vanhin, sä istut edessä ja sitten... Onks Jesse sit se keskimmäinen ja hän on se nuorimmainen? Onko oikeesti? Vittu, se on silleen, me kuljemme aina tälleen. Me olemme vähän niinku, ketkä oli ne veljekset, ne Daltonin veljekset. Ihana. Mitä sä teet, isosisko? Terveydenhuoltoalalla. Okei, eli ne ihmiset, jotka kärsii sisäilmaongelmista, niin tulee sun luoksi. Ja mitä sitten sinä teet siellä, toinen sisko? Projektitöitä. Ihanaa. Tää on kiva. Kenen idea oli tulla tälle keikalle? Sun idea. Se on hienoa. Sä et tietysti... Kiva. Seuraavan kerran varmistaa, että sillä ei ole puhelinta vittu. Santtu Freshit, muistakaa se. Joo. Ei, ihanaa, että olette täällä. Onko sulla joku tyttöystävä? Tai joku mitään kumppani? Ei. Okei. Onko täällä sinkkuja naisia paikalla?
Hän nosti käden heti. Vittu miten hieno. Pistä tähän. Mä arvostan tuota saatana. Vittu tyypit ei mene Tinderiin. Ne tulee mun keikalle silleen. Ehkä se kysyy, onks täällä sinkku ihmisiä paikalla. Se on hyvä. Ihanaa. Ihanaa. No mut se on kiva. Se on kiva, että näin niinku rakkaus syntyy. Se on hyvä. Vittu se olisi kiva. Jos te niinku tänään tapaatte ja sit saatte lapsen, niin vittu jos sen nimi ei oo Ali, niin mä vedän niinku... Mä etin vielä tietkäsi. Ai, mut pointtina on siis se, että mä niinku, onneksi mulla on niinku nää lapset, niinku, et niillä on niinku, niillä on ehkä jokin mahis. Niillä on oikeesti jokin mahis. Ja kuten mä sanoin, mun poika ei oikeesti oo heikko. Ei oo, hän ei oikeesti oo heikko. Se mitä mä tajusin on siis se, että hän on itse asiassa taistelija, koska hän ei luovuta. Se on se, mitä hän on. Ja mun tytär, siitäkin tulee niinku niistä molemmista, niistä tulee kovia tyyppejä. Ja koska mä en pärjää enää niinku niille, sen takia mä niinku sanon tämän. Ja tässä niinku pandemian aikana, ennen pandemiaa, mä olin tietysti se faija, joka oli yli 300 keikkaa vuodessa. Mä en ollut kovinkaan paljon kotona. Ja nyt kun se pandemia iski, mä tajusin, mitä tarkoittaa olla isä. Se on niinku, tiedätkö, se on vitu rankkaa. Siis äitinä oleminen on vielä rankempaa, koska sille teidän pitää niinku syöttää niitä lapsia ja olla niinku kiinnostuneet niistä ja tälleen. Niinku yhteiskunta katsoo huonommin äitejä, jotka lähtee, kuin taas isiä. Tiedätkö? Että jos te katsotte jotain niinku kadonneen jäljillä ohjelmia, niin harvemmin siellä on äiti, joka on lähtenyt. Tai sit jos se on lähtenyt, niin se on oikeesti niin huonossa hapessa, että porukka on siihen, että no vittu hyvä, että lähit. Koska ne äijät on vaan silleen, että no en mä jaksanut enää, tiedätkö? Se oli vittu, se kusi ja pasko joka puolelle, mä lähin. Mut äidit jää kaiken sen niinku läpi, mikä on hienoa. Ja tietenkin, kun mä sanoin, niin mä joudun niin olemaan niin isä niin ekaa kertaa mun elämäni aikana. Silleen, että vittu mä olin siellä ja ne lapset ei niin lähtenyt, vaikka mitä mä niin tein. Ne oli vaan vittu koko ajan siinä. Ja sit jossain vaiheessa niin mä totuin siihen. Jossain vaiheessa mä täysin, että vittu miten tyhmä mä oon ollut siitä. Että mä en ollut niiden elämässä läsnä. Ja nyt mulla oli ekaa kertaa tietenkin mahdollisuus olla niiden elämässä läsnä tämän pandemian aikana. Että jos jotain haluaa niin löytää positiivista on se, että ehkä me löydettiin kerrankin yhteys toisiimme ja lapsiimme. Ja mä tiedän sen, että mua ärsyttää joka kerta, kun mä lähden keikalle. Mua ärsyttää se, koska mä tiedän, että sit kun mä menen kotiin, niin ei ole sellaista mahdollisuutta, että mä ottaisin heidät taas syliin. Mikään ei ole hienompaa, tietysti, kun se lapsi vaan nukahtaa sun syliin. Ja kuolaa, tietysti, joka puolelle. Ja sit sä oot silleen, että ei vittu saatana. Ja sit jommakin on karvanen rinta, tietysti. Se on semmonen niinku kuolava. Se on semmonen niinku karvapallo, joka on täynnä kuolaa ja räkää, tietysti. Kun se on silleen, ja sit sä oot silleen, että hyi saatana. Ja vaimo on silleen, että miksi et sä voi ajaa ne pois. Mä oon silleen, että en mä voi, koska tässä on kaikki niiden DNA. Ja mä haluun niinku pitää siitä kiinni. Ja... Mut se on niin, sit tuli vaan jotenkin, mulle tuli vaan semmonen fiilis siitä, että et, niinku, mä haluun vaan olla hyvä isi nykyään. Mä haluan olla niiden elämässä läsnä. Mulle niinku tuli yhteys niihin niinku, yhden tyhmän biisin kautta. Billie Eilishin, tietenkin, when the party is over. Ja sit mulla oli semmoinen tilanne vielä tuossa pandemian aikana, kun ei ollut mitään. Ja mulle soitettiin semmoista ohjelmasta kuin Masked Singer. Ja ne oli siellä, että Ali, haluaisit sä lähteä tällaiseen Masked Singeriin mukaan? Ja mä olisin, että hei, kaikki saa pelaa, totta kai mä tuun mukaan. Ja mikä tässä oli hienointa oli siis se, että mä en tiennyt, että mä osaan niinku laulaa. Mä en ole ikinä laulanut, koska mä oon Vantaalta ja tietenkin ei miehet Vantaalla laula. Me ei vaan lauleta, et ole ikinä kuullut sellaista vantaalaista mieslauraja. Ei, sellaista ei ole, koska ne on tapettu ennen kuin ne ehtii laulamaan ekan kerran. Mutta ne soitti mulle noin sieltä, että haluaisi se tulla ja mä sanoisin, että joo, mutta ainoastaan yhdellä ehdolla, että jos se kuulostaa hyvältä, mä jatkan. Jos ei kuulosta hyvältä, niin sit mä en jatkaan. Sitten mä menin sinne ja sit se tyyppi kysyi multa, että osaat sä laulaa jotain. Ja mä olin silleen, että hei kuule, mä oon laulanut mun tyttärelle, joka on niin kuin siihen aikaan, hän oli 2. Mä oon laulanut semmoisen biisin, Billie Eilishin, When the Party is Over. Sit se oli silleen, että okei, no kokeillaan ensin jotain muuta. Ja mä olin silleen, että se on ainoa biisi, jonka mä tunnen. Se oli silleen, että okei, no jos sä haluut. Sitten mä kerroin hänelle. Mä kerron hänelle, että tää on se juttu, mitä mä haluan, että tää on se, millä tavalla mä oon löytänyt yhteyden häneen. Et nykyään, kun mä menen kotiin, niin mä otan hänet syliin ja sitten hän nukahtaa vaan siihen. Ainoastaan täällä, että mä en saa liikkua, vittu, jos mä liikun hetken senttiäkään, sit se herää. Mut mä laulan sille sen biisin ja sitten hän nukahtaa. Ja nyt mä ottaa päähän se, että kun nyt kaikki keikat ja nää on, ja mä en pysty tekemään sitä enää. Nyt kun mä menen kotiin, niin siellä on pimeätä. Siellä on täysin pimeä talo. Ja mä kävelen tietenkin sinne sisään.
Ja ensimmäinen asia, minkä mä teen, on... Mä menen tota mun pojan... Anteeksi, mun esikoisen. Vittu, anteeksi, mä oon tosi pahoillani. Mulla on kerättävä hetki itteeni. Mä menen mun pienimmän tytön luokse. Koska hän on se ensimmäinen, hän on ensimmäinen huone, jossa hän nukkuu. Ja mä jään katsomaan häntä, kun hän nukkuu siellä. Ja kun mun päässä soi aina se sama biisi, kun mä menen sinne. Mun päässä soi, don't you know I'm no good for you. I've learned to lose, you can't afford to. Ja sit mä otan hänet syliin ja mä sanon hänelle, että isi rakastaa sua. Ja sit mä annan hänelle pusun poskelle ja sit mä jatkan eteenpäin mun pojan huoneeseen. Ja mä jään tuijottamaan häntä. Ja mä mietin semmoista asiaa, kun se pikkumies on opettanut mulle niin paljon asioita. Se pikkumies opetti mulle aikoinaan semmoisen jutun, kun hän oli päiväkodissa, niin se oli tehnyt semmoisen lipun, jossa oli kaksi leijonaa. Ja mä mietin silleen, että mikä toi kaksi leijonaa on, niin hän sanoi mulle, että isi, toisessa leijona on suomalainen leijona, toinen on iranlainen leijona. Mä sanoin, että ootko sinä tossa? Sä sanoit, että ei, kun sä oot siinä. Kun sä aina sanot mulle, että isi ei tiedä, mistä sä oot, niin muista isi, että sä oot se tyyppi, jossa on kaksi leijonaa. Ja mä olisin, että voi vittu, mä vihaan sua, saatana, että niinku... Koko elämäni on yrittänyt niin kuin etsiä jotain. Ja mä tiedän, kun tuijataan sitä kuvaa, mitä hän on piirtänyt. Ja mun päässä vaan soi, don't you know too much already? I'll only hurt you if you let me. Ja sit mä annan hänelle ison suukon. Ja mä sanon hänelle, että sä oot taistelija. Koska sä et ikinä luovuta. Ja sit mä kävelen vähitellen. Se on pitkää käytävää pitkin kohti mun esikoisen huonetta. Ja hänen oven karmeista vuotaa vähän valoa ihan vaan sen takia, että koska hän lukee niin paljon. Ja mun päässä soi. Knock a line, say like it like that, like it like that. Ja mä toivon, että hän nukkuu, jotta mä avaan oven tosi hitaasti. I can lie and say like it like that, like it like that. Ja kun mä saan oven auki, niin sieltä kuuluu, kato, patriarkaatti päätti saapua. Te olitte mahtava yleisö, kiitoksia, jätetään paljon. Mun nimi on Jali Aakeri, tää oli Jali Ihmemaassa, kiitos! Jees, hei, kiitoksia kaikille oikeasti. Te olitte mahtava yleisö. Kiitoksia Turkin ihanne. Kiitoksia erittäin paljon. Kiitoksia sisaruskunta. Te olitte mahtavia. Ja laita Santulle viestiä. Laita Santulle. Sulle ja Santulle on aina tervetulleet mun keikalle. Tekin ootte ja siellä. Ja sanokaa Raulahdelle oikeasti kunnon terkkuja. Mikko ja minä, me ollaan niin kuin näin. Ja kiitos mun koko crew. Kiitos G-Life. Te olitte mahtavia. Ollaan koodeissa. Kiitos Mebe. Jei, peace out, man.